Tuolla se on vasta lähössä 50 metriä. 3 kilometriä olisi makka. Vähän hyvinhän tuo lentääkö helvetti. Hyvinhän tuo lentääkö helvetti tuo. Katsotaan vähän meidän siimarullasta kuvaa. Ei ole ihan pikkus. Kato. 3 kilometriä siimaa ja kohta ei... Älä! Me päästetään kyllä niin pitkälle, että se ei näy. Miksi? Nytkin toi ei oo edes kilsan päässä. Sillä on just kun teet ja nykit, niin se... No millä meinasitte ottaa sen? Elää, minä en tiedä. Onko isä se mun toinenkin leija jossakin? Ne autotallissa siellä pöydällä. Käy hakkeen, niin pannaan sullekin ilmaan semmonen pikkuleija. En mä nyt. Ei tällä enää saatana näy nytkään tuota. Ei ole muutama 100 metriä vasta. Eikä nää et edes tiedä, kun se pannaan niin kauan. Vittu, tää menee vauhilla tuo kelaa. Kato tota leijaa. Tuo on suunnilleen puolensa välissä, mitä meillä oli viimeksi. Eikö ookin? Näkyy. Ei sitä näy edes enää tällä. Pystyykö tällä zoomaan? Mennään niin lujaa! Niin. Nyt näkyykö zoomas? Oi vittu, tää menee kuule. Nyt ei voi olla timminpäin. Nyt se katosi. Ei. Kato. Kuissa! On meillä näitä leijoja, vittu mitä lennättää. Piip! Katoppa, nyt näkyyhän tuon silmillä kuitenkin. Kato! Ei helvetti. Älä! Kato. Oikeesti kerro sen takas! Näettekö Sippe? Kato leijaa! Pikku pitteenä! Älä ota! Mulla menee käsi rikki. Missä se on? Tuolla järjettömän kauka. Päästäkää! Näkee sen vielä. Tuolla. Tuolla tuo pikku piste! Älä puhota sitä, mitä se kieppuu siellä. Saa. Niin onkin. Kato. Pääse Ei. se pois! En mä näe vielä. Tuolla just näkyy maailman pienin piste. Tuolla. Näkeekö Vinski? Lintu tuolla! Tuolla! On se leija! Missä se on? Tuolla. En mä nyt. Joo niin on. Kadotaan heti. Nyki vähän sitä, vittu. Onko se korkealla? Missä se nyt on? Leija! On meillä Vivian on noita leijoja. On Sinä en itse takaa nyt! Näkyy se vielä. Tuolla se näkyy. Tuolla ihan maailman pienin piste. En mä Onta vauhtia! Vinski, älä pidä kiinni. Osuu maahan tuon naru. Niin se oli jossain Niin naisilla, tekee. kun mä aloin Mistä tiedät? tälle. Ei vittu. Me nyt sitä ei enää oikeesti näkyy tuolla. Aivan järjettömän kaukaa. Aivan äly tuolla. Melko korkealla kuin aivan tajutto. Tuolla siitä näkyy. Miten tämä vetää lujaa? Tämä osuu jo maan, tämä naru. Ei osu. Saatana, os. Se on! Se on nyt niin kaukana, että ei voi nähdä.